tätä videota johonkin. Mun nimi on Juha Santala ja mä oon tietysti tämän TAMKin lehtoreita, mutta mulla on kohtuullisen pitkä kokemus päihde- ja mielenterveystyön kentältä. Mun taustani on sosiaalityössä ja on ollut sosiaalityöntekijänä monessakin eri tehtävässä lastensuojelusta asunnottomien yksikköön ja sitten on ollut ihan ohjaajana katkaisuhoitoasemalla ja asumispalveluissa ja kuntoutusyksiköissä ja sitten sain olla sosiaalityöntekijänä lainrikkojatyössä ja monenmoista kaiken näköistä, mutta A-klinikkataustainen olen noin niin kuin päihdetyön ideologiani on niin kuin A-klinikkatyön. Semmoisena, millä se ymmärrettiin 2000-luvulla. Nythän tämä pelikenttä on ratkaisevasti muuttunut ja mä jatkan sitten tätä sisältöä eteenpäin. Tämä toipumisorientaatio on niin kuin ideologia, jolla yritetään päästä irti ja muuttaa tämmöistä asiantuntija- ja palvelujärjestelmäkeskeistä toimintatapaa mielenterveys- ja päihdepalveluissa. Täällähän tämä ei ole keksitty Suomessa eikä itse asiassa käsittääkseni Euroopassa, vaan Yhdysvalloissa on ollut jo psykiatreja, jotka on miettinyt, että tämä sairauskeskeinen tapa ajatella auttamisesta, niin se ei toimi ja sille ei saada hyviä tuloksia. Mutta sitten tämä suurin, mitä niin tämä toipumisorientaatio lähti niin tämmöisenä laajempana ajatus- ja toimintakulttuurin muutoksena on lähtenyt näitä Kanadasta ja Australiasta ja se johtui siitä, että alkuperäiskansat näissä maissa, niin tämä sairauskeskeinen ja lääkärivetoinen auttaminen niin johti itse asiassa kansanmurhaan, jos nyt vähän kärjestää. Eli tällä ideologialla ei pystytty auttamaan alkuperäiskansojen mielenterveys- ja päihdeongelmasta kärsiviä ihmisiä. Ja tämä oli pakko saada, jos perehdytte asiaan, niin niiden ihmisten kohtalo on ollut äärimmäisen huonoa. Vähän samalla lailla kuin suomalaisten saamelaisten sitten 60, mutta vielä kamalampaa. Niin tähän oli pakko saada muutos, että se ei kestänyt enää se järjestelmä sitä, että nämä alkuperäiskansojen jäsenet ei saanut mitään hoitoa omiin sairauksiinsa eikä ongelmiinsa. Eli piti kehittää jonkinnäköinen muunlainen tapa toimia kuin tämä tämmöinen sairauskeskeinen, joka perustuu diagnoosiin ja niin poispäin. Oho, nyt meni liikaa. Tässä on nyt siis tämä meidän, tähän ei ole että kaikki riippuvuudet ajatellaan, että ne on sairauksia, niin sehän ei ole vanha ajatus. Itse asiassa se on kohtuullisen uusi. Vielä jossain 2000-luvulla niin alkupuolella niin me ajateltiin, että riippuvuudet on monimutkaisia, tämmöiseen useaan eri elämänalueeseen liittyviä ongelmia, joista ihmiset yrittää sitten selvitä ja ratkoa niitä. Ja ajateltiin silloin, että A-klinikka-ideologiassa oli se, että millään tieteellä ei ole ratkaisua riippuvuusongelmiin yksin. Vaan aina kun puhutaan riippuvuusongelmista, niin sen ratkaisun pitäisi olla monitieteinen. Eli A-klinikoilla on aina moniammatillinen henkilökunta siellä. A-klinikoilla on aina lääkäri, sosiaalityöntekijä tai sosionomi ja erilaisia terveydenhuollon ammattilaisia. Mutta nyt tällä hetkellä meillä on voimistunut monestakin syystä, se on medikalisaation tulosta, että Suomessa suurin osa sekä päihdeongelmista kärsivistä ihmisistä että auttajista ajattelee, että päihdeongelman syvin olemus on riippuvuus ja vielä riippuvuussairaus.
Eli että parhaiten autetaan näitä ihmisiä, kun nämä ihmiset saadaan diagnosoitua sairaiksi. Tämä on mieletön ajattelu, että ihminen saadakseen apua pitää eka leimata riippuvuussairaus. Sitä ei voi auttaa ilman, että me saadaan se leimattua riippuvuussairaus. Riippuvuussairaushan on äärimmäinen stigma. Jokainen voi miettiä itsellä omalla kohdallaan, että kun sä meet lääkäriin, niin haluatko sun asiakirjapapereihin merkinnän, että minä käytän päihteitä. Jos ihminen niin kuin tunnustaa tämmöisen, niin saako se parempaa hoitoa? Kohdellaanko häntä paremmin? Hoidetaanko hänen somaattisia sairauksia paremmin tai jotain muuta? Me tiedetään, että ei todellakaan hoideta. Tässä tämä on niin kuin se, että se vanhakin merkintä siellä asiakirjapapereissa saattaa estää nykyisen järkevän auttamisen. Ja tämä auttaminen, jos se perustuu tähän näin, että tässä ammattilaiset ja järjestelmä tekee itselleen semmoisen ikävän ansan, kun ne määrittelee sen sairaudeksi, sen ihmisen ongelman, riippuvuusongelman, niin se jollakin tavalla meidän järjestelmän toimijoiden päässä muuttuu, että hoidon tavoitteeksi tulee raitistuminen. Ja tämä on sinänsä ikävää, että jos te luette käypähoitosuositusta, niin kuin varmasti olette lukenut, niin meillä ei ole mitään raittiuteen johtavaa hoitoa. Eli me hoidetaan niin kuin aivan hölmöä asiaa ja asetetaan hoidon tavoitteeksi saavuttamaton asia, joka turhauttaa hoitohenkilökuntaa, koska nämä ihmiset ei niin kuin sillä lailla toivu. Totta kai paljon ihmiset lopettaa häiritsevän ja hankalan käyttäytymisen, mutta ei mennä nyt siihen, mutta siis tämä medikalistinen systeemi, niin se hukkaa resursseja aivan hullun tavoitteen saavuttamiseen ja se estää auttamasta näitä ihmisiä. Nämä ihmiset tarvitsevat kokonaisvaltaista tukea siihen tarpeeseen, mikä niillä ihmisillä tällä hetkellä on. Jokainen ihminen, voi se käyttää päihteitä tai syö lääkkeitä tai liikaa tai pelaa liikaa tai mitä se tekeekin liikaa, niin jokainen on yksilökohtainen ja tapauskohtainen. Vaikka niiden ihmisten kaikki aivot olisi vaurioitunut samalla lailla, mihin mä en usko pätkääkään, että tämä selitys löytyisi jostain aivoista, niin kuitenkin jokainen kärsii siitä omasta riippuvuudestaan yksilöllisesti ja sen seuraukset on yksilöllisiä. Ja silloin että jos meidän hoidon tavoitteeksi asetetaan tämä niin kuin raitistuminen, niin me ei auteta missään muussa elämän osa-alueella, mikä nämä ihmiset kuitenkin tiedetään, että ne hyötyisi siitä, että niiden psyykkisiä ongelmia käsiteltäisiin. Vaikka ne käyttäisi päihteitä, niin olisi hirveän tärkeää, että jos niillä on ADHD tai jotain tämmöistä problematiikkaa, niin sitäkin käsitellään, vaikka sillä ihmisillä olisi akuuttia päihteiden käyttöä. Masennuksesta puhutaan, unesta puhutaan, ruoasta puhutaan, rahasta puhutaan, kaikista, mikä sillä ihmisellä tällä hetkellä on se ikävin ongelma. Huolimatta siitä, että se käyttää päihteitä tai muuten käyttäytyy ongelmallisesti sairautensa tai jonkun muun seikan suhteen. Eli tämä toipumisorientaatio on niin kuin, mun mielestä palaan näihin vielä uudelleen tuolla mahdollisesti. Mutta siis sen yksi keskeinen mun mielestä semmoinen ajatus on, millä me voidaan saada auttamista järkevyyttä, on kokonaisvaltaisuus. Jos luette toipumisorientaatiokirjallisuutta ihan mistä tahansa, niin ne ei koskaan sano, että siellä lukee, tai mitä tahansa auttamiskirjallisuudessa, eihän missään auttamiskirjallisuudessa lue, että keskity yhteen ongelmaan kerran. Älä kohtaa ihmistä, kohtaa diagnoosi. Ei yhtään semmoista auttamistyön kirjaa ole olemassa tässä maailmassa. Ja siitä huolimatta meidän systeemi koko ajan pusertaa, että meillä on 400 000 ongelmakäyttäjää. Tätä ne puhuu. 400 000. Jos me nämä kaikki diagnosoidaan sairaiksi, niin tämähän on sairas. Mutta tämä systeemi on jotenkin niin saakutin sokea nyt tälle todellisuudelle. Ne vaan koko ajan niin kuin etsii hirveän monimutkaiseen ongelmaan hirveän yksinkertaisia ratkaisuja. Ja se on niin kuin tämän
järkevän auttamistyön niin kuin, ja dialogisen auttamistyön nyt yksi suurimpia tulppia, ja sen takia meillä on tämmöinen toipumisorientaatiopyrintö, mutta mitä mä nyt olen seurannut, että mikä tämän toipumisorientaation niin kuin, kyky muuttaa tätä vallitsevaa medikaalista järjestelmää, niin se on heikko. Mutta meillä on toipumisorientaatiota kolmannella sektorilla taas hyvinkin vahvasti esillä, ja siellä se on monin paikoin toimintaa ohjaavana ideologiana, muun muassa Sopimusvuorella ja Aakillassa, ainakin Tampereella jossain määrin, ja Mielen ry:llä käsittääkseni, että tällä on tämmöinen, niin kuin, täällä on myös merkitystä ja vaikutusta tällä toipumisorientaatiolla. Olen kuullut kyllä, että on muuallakin, että varmaan tuo virallinenkin järjestelmä jossakin määrin julkinen juttu. Katsotaan, ai, tässähän on tämmöinen kuva. Tämä kuva on, niin kuin huomaatte, niin tuossa vasemmalla on tuommoisia ihania elämäntapa ihmisiä aamuhartaudessa niin olisiko siinä sitten jotain aamuvirvokettakin tarjolla. Ja nämä ihmiset, niin näiden auttaminen, niin että nämä kaikki olisi niin kuin sairaita jollain tavalla, niin kyllä se minusta hankaloittaa dialogisen suhteen luomista näihin ihmisiin, että on vaikea niin kuin osoittaa kunnioitusta ja arvostusta ihmisille, joita pitää niin kuin sairaana elämäntapansa vuoksi. Ja että ne käyttää jotain, että toimii jollain tavalla, niin se on niin kuin sairasta. Ja sitten tätä nämä samalla lailla sairaita, aivosairaita, jotka sitten tämä ihminen, tämä kohtuullisen mun mielestä aika hyvin menestyneen oloinen ihminen, kun pitää noin hyvää huolta itsestään, niin ahmii aivan älyttömiä määrän niin kuin pastaa. Et joku hankaluushan hänelläkin voi olla, tosin osaan nyt tässä sen enempää sanoa, mutta jos tämä nyt ajatellaan, että nämä molemmat niin diagnosoitaisiin, molemmat asiakasryhmät sairaiksi, niin millä järkevällä tavalla se niin kuin ohjaa auttamistyötä? Ei minusta niin oikein millään tavalla. Tämä varmaan sitä kuva liittyy siis siihen, että nämä on yksilökohtaisesti ja tapauskohtaisesti katsottava näitä riippuvuusongelmia. Joo, tästä mä puhuin jo, että on niin kuin aika hankala mun mielestä niin kuin ajatella, että jos niin kuin, näähän ajattelee nämä jotkut tästä päihderiippuvuussairautena, että se on krooninen, sitä ei voi koskaan parantua ja se on aivoperäinen biokemiallinen sairaus. Ja mä uskon siihen, että sillä on biokemiallisia vaikutuksia sillä, että ihminen tekee jotain itselleen, vaikka pelaa aivan holtittomasti tai syö tai juo tai jotain. Totta kai sillä on vaikutusta aivoihin. Mutta ei me aivoja kuitenkaan keskimäärin ole hyvä auttaa, vaan yritetään niin kuin auttaa näitä ihmisiä. Tässä on semmoinen ajatus, että jos me ajatellaan, että riippuvuus on hirveän vakava sairaus, niin me latistetaan hoidon ennustetta ja muutoksen ennustetta. Sen sijaan mun viestini olisi, että kaikki voi toipua. Ja olen nähnytkin aivan hurjia juttuja. Siis semmoinen kaveri, joka on ollut työvoiman ulkopuolella ja juopotellut, käyttänyt päihteitä 30-40 vuotta, muistan tämmöisen tapauksen, sitten se sanoo mulle jossain vaiheessa, että nyt voisi hänelle niin kuin asunnon hankkia, että hän ei juo enää. Ja sanoin, että kyllä selvä juttu ja en tietenkään uskonut mielessäni on pätkääkään, mutta sanoin tietenkin, että näinhän se varmaan on. Ja niin se vaan kyllästyi, omien puheittensa mukaan kyllästyi siihen päihdekeskeiseen elämäntapaan. Hänenhän hyvinvointi lisääntyi sitten aivan hurjasti siis. Hän rupesi hoitaa hampaitaan ja paljon tapahtui semmoista positiivista, mitä tämä yhteiskuntahan ei arvosta sitä siis, koska
eihän tämä ihminen palannut tuottavaksi veronmaksajaksi työmarkkinoille, mutta siis meillä, jotka ollaan sosiaali- ja terveysalan ammattilaisia, niin meillähän tämä etiikka, että me osataan arvostaa sitä, kun ihmisen hyvinvointi lisääntyy, niin se on niin kuin arvo sinänsä ja tämän ihmisen toimintakyky paranee aivan älyttömästi. Ja siis oli todella hienoa, kun niin sitten, kun se sai hampaat kuntoon, niin se oli ihan komea kundi, niin sitten sillä oli myös kerran näin kaupungilla, niin oli myös kumppani kainalossa. Että se jotenkin vähän lämmitti mun mieltäni aivan. No joo, siis mitä enemmän me diagnosoidaan päihdeongelmaisia ihmisiä riippuvuussairaaksiin, sen enemmän meidän täytyy tietenkin tarvitse hoitoa, mutta mitä hoitoa me tarjotaan, kun meillä ei ole sellaista hoitoa, joka johtaisi raittiuteen, mutta meidän täytyy varmaan antaa tukea kokonaisvaltaisesti ja hoidon tavoitteet asettaa sitten realistisesti, että kaikille suosittelen tätä Antti Särkelän välittäminen ammattina, että se tavoite on joku hyvä tämmöinen, että mä muistan, että tälle kaverille mun tavoitteena oli, että hitto kun se saisi noin hampaat kuntoon. Se oli niin kuin, mä olin hirveän onnellinen. Mähän sanoin sille, että mä maksan sulle, no tämä oli ihan tyhmää sosiaalityötä, mutta uskallanpa nyt sanoa, kun rikos on vanhentunut, että saat kuukauden ylimääräisen toimeentulotuen, jos menet hammaslääkäriin. Ja sitten kun auttaja saa oman tavoitteensa läpi, niin onhan se riemu hetki. Mutta tehän tiedätte nämä, jotka täällä työskentelee päihdetyön kentällä, että sieltä tulee kamalia sairauksia ja erikoissairaanhoidon tarvetta, jos ei niitä hampaita. Että se on niin kuin yhteiskunnallisestikin järkevää hoidattaa ihmisen hampaat. Ja mä juutuin tähän hammasjuttuun, mutta siis eihän kaikki hammaslääkärit ottanut meidän asiakkaita, mutta meillä oli yksi luotto hammaslääkäri, joka suostuneet ottaa. Ja ne sai olla vähän sillä ja tällä kiikun kaakun ne meidän asiakkaat ja se ei hermostunut niihin ja se oli mainio tyyppi. Joo, ei vaikka näistä, mä oon Aakilassa näiden käyttäjien kanssa, jotka on vaikka lopettanutkin tämän päihteiden käytön, niin sitten mä sanon, no tässä olisi tämmöinen pilleri, että mikä johtaisi raitistumiseen, niin se sanoi, no ei ainakaan puolet ei sitä söisi. Että se päihdeehtoinen elämä niin on se muutosvaihe, mikä se nyt on muutosvaihe-teoria, niin siinähän se on, että ei kaikki ihmiset ole vielä valmiita elämäntapamuutokseen. Niin ne silloin tästä pilleriäkään, koska se päihdeehtoinen elämä on niin kuin vielä jotenkin ne arvioi sen, että se on vielä mielekkäämpää. Ja vaikka ne ei arvioiskaan, vaikka ne arvioisi, että nyt tämä on kamalan raskasta tämä, on väkivallat ja hyväksikäytöt ja jatkuvat pelot ja velat ja sairaudet, niin siitä huolimatta, kun se päihderiippuvuus on voimakas, niin ei ne ihmiset, se on vaikea irrottautua. Mutta me ei saada niitä raitistettua pakolla, että pakkohoidosta on hirveän ikäviä tutkimustuloksia. Se johtuu siitä, että kun ihminen, joka ei ole valmis muutokseen ja se pannaan pakkohoitoon, niin mitä se miettii, mitä vanki miettii, päihdeongelmainen vanki miettii siellä vankilassa? Miettiikö se, että niin nyt mä lopetan päihteiden käytön ja raitisto, ei se semmoista mieti. Jotkut vangit on siinä vaiheessa jo väsyneitä tähän päihdeehtoiseen elämään, että ne todellakin miettii, mutta siellä suurin osa, varsinkin ensikertalaista, miettii, että kun mä pääsen vapauteen, niin mä rupean kiskoon kaksin käsin. Ne ottaa sen menetetyn ajan takaisin. Ja siitähän tulee hirveän surullista jälkeen yliannostuksia ja hirveän vaikeita auttaa sitten tämmöisiä ihmisiä. Mutta joo, pakkohoidosta ei sillä ole mitään vaikuttavuutta. Me ei autettaisiin nyt eka semmoisia, jotka niinku hakee apua ja tuettaisiin heitä ja sitten ruvettaisiin miettimään tuota pakkohoitohommaa. No meillä ei ole tästä, mä puhuin jo, meillä ei ole tämmöistä, tiede ja tutkimus ei löydä mitään semmoista menetelmää, että en mä usko, että tämä yhteiskunta niin tyhmää, että se käypähoitosuositukseen semmoista kirjaisi. Että kyllä mä sen verran luotan tähän tieteeseen vielä, että
Että jos se löytää tämmöisen, mutta se ei voi löytää, koska tämä tämä ei mun käsittääkseni, enkä mä nyt tietenkään ainoa ole, mutta vielä 2000-luvun alussa ajateltiin, että tämä päihdeongelman syvin olemus ei ole sairaus, vaan se on käyttäytymiseen liittyvä ongelma. Ja käyttäytymiseen vaikuttaa ympäristö, yksilö ja yhteiskuntatekijät. Ja jos se on käyttäytymiseen liittyvä ongelma, niin sittenhän ihminen voi tehdä sille jotain. Aivoille on pirun vaikea tehdä niin kuin mitään. Ne on semmoiset kuin ne on. No niin, mä en tiedä, tässä on tää jännästi tää eessä, ainakin meillä tämmöinen jännä jutska, mutta mä en tiedä, näettekö te tätä nyt. No nyt se lähti Vekka, niin tässä on niinku tämmöistä kaksi semmoista stigmatisoivaa, hyvin yleistä ajatusta, mitä tämä meidän järjestelmä pitää niinku sisällään. Täällä, kun on täällä luokassakin väkeä, niin mahdatteko te löytää niitä? Mä ei saa näin kauan kestää, nyt lähdetään eteenpäin sitten. Mutta niin, tämähän on se meidän välineellinen, että me ei, näitä ihmisiä ajatellaan, niin kuin, että ne ei sillä lailla, että ne sais apua sen oman ihmisarvonsa mukaisesti. Päihdetyön syvin olemus on se, että me taataan ihmisarvoisen elämän minimiedellytykset. Se on jotain tämän tyyppistä, että on ruokaa ja on juomaa, on lämpö, on joku ihminen, johon ne voi tukeutua. Vähän niin kuin eilen puhuttiin siitä paljon palvelua tarvitsevien ihmisten auttamisesta, niin niitä ei auteta sillä lailla, että niillä on joku kasvoton systeemi, josta ne ottaa vuoronumeron tai ne soittaa johonkin yleiseen palvelunumeroon. Se ei auta näitä ihmisiä. Niillä täytyy olla oma ihminen, jolle ne voi soittaa hädän tulleen. Se on tutkimuksellinen fakta. No, tässä on se, että olen ylpeä jokaisesta, joka myöntää haluavansa apua alkoholin liikakäyttöön. No eihän meidän päihdeongelmista kärsivistä ihmisistä, niin 70% jää tällä kriteerillä niin kuin auttamatta. Ja me ei auteta niitä sitten millään lailla, jos me autetaan vain niitä, jotka suostuu myöntämään, että mulla on alkoholiongelma. Tähän johtaa peliin. Että jos työntekijä edellyttää, että asiakas rupeaa keskustelemaan avoimesti päihdeongelmastaan, niin kyllähän meidän ihmiset osaa keskustella niistä hyvin sujuvasti, mutta niillä on aikomustakaan niin rupeaa käsittelemään sitä ongelmaa. Työntekijä on auttavinaan ja asiakas on, että niin hän saa hoitoa, mutta hän saa sillä, kun hän myöntyy sen työntekijän tavoitteen mukaiseen työskentelyyn, niin hän saa hyvää kohtelua. Ja silloin tässä ei niin kuin kauheasti niin kuin mieltä eikä auttamisen tavoitteita saavuteta puolin eikä toisin. Sitten tässä on tämä väline, että autetaan vain sen takia, että he eivät joutuisi sisätautiosastolle. Tämä on Irenelle väärin, kun olen tämän poiminut tähän, mutta tämä on niin yleinen tapa, että niin meidän täytyy rahalla aina niin kuin perustella tämä, että miksi me autetaan näitä ihmisiä. Ja sitä puhutaan vaikuttavuudeksi. Mutta ilo on se, että tämä tulee halvemmaksi näiden ihmisten auttaminen kuin auttamatta jättäminen. Ne kuormittaa vähemmän erikoissairaanhoitoa ja muuta palvelua ja omaisia ja ympäristöä, jos me pidetään niistä huolta. Eli se on myös vaikuttavaa tämä tämmöinen huolta pitävä päihdetyö. No, tässä on sitten semmoinen Kylliäinen on semmoinen renessanssi-ihminen tuolla Hämeenlinnassa ollut, on kai käsittääkseni vieläkin elossa. On hyvin vahvasti vaikuttanut mielenterveys- ja päihdetyön kentällä tämmöisen asenne- ja stigman vähentämisen mielessä. Ja tässä on Kylliäisen runo, mä voin nyt sen tästä lausua, sen nimi on Ne sanojat.
Te aina sanotte, määräätte nauruni värit, kääritte itkuni sävyt. Te aina sanotte, kuka minä olen, mistä tulen, mihin menen. Te aina sanotte, vaatimalla vaaditte, ahdistukselleni sen saman väreen. Te aina sanotte, tiedätte täsmälleen, missä haamani ovat, mikä laastari on tarpeen. Te aina sanotte, olette niin oikeassa. Mitäs minä siihen sanomaan? Hiljaa te, jotka aina sanotte. Hänellä, joka on minut loi, olisi sanottavaa. Jaha. No sitten, no onko tällaisella hoidolla, siis tämmöisellä asiantuntijajärjestelmän keskellä hoidolla tutkimusta vaikuttavuutta? Ei ole, ja tämä mua hämmästyttää aivan älyttömästi. Tämä systeemi pyörii tämän sairauskeskeisen auttamisen ympärillä, mutta sillä ei ole vaikuttavuutta. Sairauskeskeinen ajattelu toimii silloin, kun ihminen on kuntoutusvaiheessa ja haluaa tehdä elämäntapamuutosta, niin silloin tämmöiset myllyhoidot ja Minnesota-mallit on hyvinkin toimivia. Mutta sillä lailla, että tämä varhaisvaiheen päihdetyö niin lähtisi tästä sairausnäkökulmasta, niin se ei ole millään lailla perusteltua tutkimuksellisesti. No ihmisethän ei tykkää tällaisesta hoidosta. Että se on niin kuin, ihmiset tykkäisi asiakaslähtöisestä, ihmislähtöisestä kohtaamisesta. Ja tutkimustulosten mukaan, jos on tämmöinen tutkimusalue kuin paljon palvelua tarvitsevien ihmisten auttaminen, niin sieltä voitte sitten lukea, että millä lailla näitä ihmisiä tulisi auttaa ja millainen auttaminen olisi vaikuttava. No tästä mä puhuinkin jo. Eikä pyritään saamaan tätä muutosta tähän sairauskeskeiseen. Mutta ainakin mitä mä nyt olen tässä viimeiset vuodet seurannut, niin kyllä medikalisaatio on hirveästi voimistanut otettaan. Ihan joka puolella, että meillä on niin kuin kaikki riippuvuusongelmat, niin ne on kaikki sairauksia nykyään. Pelaa liikaa, syö liikaa, tekee työtä liikaa. Kaikki on sairauksia. Ja mikä se hoito on, sehän ei millään tavalla liity lääketieteeseen. Lääketieteelle ei ole annettavana minkäännäköisiä ratkaisuja näihin meidän ongelmiin. Ja eilen puhuttiin täällä meidän porukan kanssa, että syömishäiriöiden kanssa työskenteleminen vaatii kyllä aika paljon tietoa ja sivistystä siltä auttajalta, että pystyy niiden kanssa jotenkin toimimaan. Tämä on myös tämä Teams on koko perhe. No eipäs mennä kiroilemaan. Jaha. No niin, hyvä Teams. No. Olisi kiva saada se näyttö takaisin, mutta... Tai pysäytä vaikka ja pojata uudelleen. Just näin. No niin, voitte muistaa varmaan, miten korona-aikana oli ihanaa olla opettaja. No niin, se siitä. No niin, tämä on siis, tästä puhuttiin jo, eikä tässä nyt sen enempää. Mun mielestä noi hoito- ja sosiaalialankin ihmiset, niin ne tarvitsisi paljon tämmöistä kulttuurin muutosta ja ihana on huomata, että ihmiset kuitenkin toimii kentällä kokonaisvaltaisen auttamistyön filosofian mukaisesti, vaikka nyt ihmiset diagnosoitaisikin sairaita. Kuitenkin kyllähän järkevä ihminen, niin eihän se voi keskittyä johonkin yhteen. Mutta siis meillä, kun mä näitä keksin, niin näitä on hirveän paljon tutkimuksia. Nyt voitte itsekin löytää. On tutkittu muun muassa nuorten päihde- ja mielenterveys asiakkaiden kokemuksia. Monessakin tutkimuksessa vähän googlaamalla ja löydätte kyllä niitä. Niin
niin kyllä se, jos siellä on merkintä huumeista, niin se kyllä tehokkaalla tavalla tuntuu niin kuin estämään sen auttamistyön edelleen. No meidän on se, me ei tiedosteta sitä, että se päihderiippuvuus on sinänsä stigma. Ja siitäkin mä oon jo puhunut niin paljon, että en mä nyt enempää siitä. No tuossa on 5 faktaa. Nämä on tieteellisesti päteviä väittämiä. Tämä ei ole mikään ideologia, vaan tämä on tämän hetken tieteellinen näkemys tästä riippuvuusongelmasta. Niin ei ole raittiuteen johtavaa hoitoa. Sen takia meidän täytyy kohdata ihminen eikä tämä ongelma. Aivot ei ratkaise. Tämä ei löydy meidän aivoista, tämä ihmisten niin kuin, ongelmallinen käyttäytyminen. Osaltaan johtuu, mutta suurin osa johtuu aivan jostain muusta. Niin kuin jos olette vaikka tästä traumaperäisestä työskentelyotteesta, niin totta kai ihmisen menneisyys vaikuttaa. Ja siellä tapahtumat asiat. Ihmisen perhe vaikuttaa. Se, missä asuinalueella hän asuu, se vaikuttaa. Kaikki vaikuttaa käyttäytymiseen. Mikä tässä on oleellista, että me voidaan auttaa kaikkia ihmisiä ja ihminen pystyy suotuisassa ympäristössä, niin sen todennäköisyys päästä näistä riippuvuusongelmista on parempi kuin se, että hän on epäsuotuisassa ympäristössä. Eli jos ei ole mitään apua tarjolla, ihminen ei pääse koskaan esimerkiksi hoitoon. Niin on sellaisia alueita jopa Suomessa, että katkolle pääseminen kestää 3-4 kuukautta. Ei tämän ihmisen hyvinvointi ja elämänlaatu, niin se romahtaa. Ja voitte kuvitella, millainen kärsimys se on omaisille, jos hänellä on omaisia. Suurella osalla meidän näistä ongelmakäyttäjistä on kuitenkin lapsia ja äitejä ja isiä. Hirveä stressi tälle yhteiskunnalle. Jos ei me anneta näille ihmisille rahaa, otetaan rahat pois, niin mitä sitten tapahtuu? No nämä ihmiset, eihän ne hölmöjä ole, nehän rosmoo toisiltaan. Eihän ne meiltä hyvällä osaisilta rosmoo, eihän ne meitä tapaa missään. Nehän elää omissa oloissaan tuolla. Mutta jos ei tämä yhteiskunta niin ota sitä vakavasti, niin se on sitten. Niin tästä tämmöisestä näkökulmasta, kokonaisvaltaisesta näkökulmasta keskittyminen johonkin niin kuin aivoihin niin vaikuttaa niin kuin hullulta. Mutta taas puhun siitä varhaisvaiheen päihdetyöstä, enkä siis siitä kuntoutusvaiheen, ja siinä voi olla ihan järkevääkin käsitellä erilaisia sairausmalleja. No, jokainen on riippuvainen omalla tavallaan, tästäkin puhuttiin, ja niin työn tavoitteet pitää olla yksilöllisiä. Ja tämä perustellaan myös sillä muutosvaiheteorialla. Kaikki voivat toipua, ei ole toivotonta tapausta. Siis aivan kamalan vaikeista heroiinin käyttöongelmista ihmiset pystyy ilman ammatillista apua luopumaan. Suurin osa vaikeista amfetamiiniriippuvuudesta toipuu ilman ammatillista apua. Kavereittensa ja sukulaistensa avulla. Ne menee jonnekin huoneeseen ja pyytää kaverilta kamaa, että tuot mulle kipulääkkeitä ja ruokaa ja jotain lientä tietenkin, mikä pysyy sisällä, mutta ja näitä vitamiinijuomia ja tämän tyyppisiä. 2 viikkoa ovat siellä ja aivan kamalan huonossa kunnossa, mutta kyllä ne siitä sitten toipuu. Eihän meillä suurimmalla osalla näistä ihmistä, jotka lopettavat, millähän loppuu rahat ja kamat kesken. Eihän ne voi jatkuvasti olla sekaisin, on pantava. Ja jossain alueella Suomessakin saattaa olla, että kaman saanti on saakuti heikkoa. Ei ne voi olla koko ajan, no käyttähän ne alkoholia sitten tai jotain muuta, mutta tämä ehkä keskeisin tutkimus tästä, mikä on Katja Kuusiston spontaani toipuminen, semmoinen väitöskirja. Mutta ei ole pelkkä se, vaan tämä on kansainvälisesti tunnustettu ilmiö. Sen nimi on siis spontaani toipuminen. Mutta sitten on tämä, tutkittiin näitä Vietnamin sodan veteraaneja, jotka käytti ankarasti siinä
siellä Vietnamissa, kun ne palasivat takaisin Jenkkeihin, niin ne, jotka palasivat semmoisiin hyviin olosuhteisiin, hyville asuinalueille, joilla oli opiskelupaikka, joilla oli perhettä, joilla oli suhteet isään ja äitiin kunnossa, niin nämä lopetti heroinin käytön ja niillä ei ollut mitään ongelmia integroitua tähän yhteiskuntaan. Ne, jotka keskimäärin, jotka palautus lumeen, työttömyyteen ja ahtaisiin asuinolosuhteisiin ja rasismin alle, niin ne jatko päihteiden käyttöön. Joillekin tämä toipuminen on niin kuin helppo ja toisille erittäin vaikea. Te olette kuulleet varmaan näitä tarinoita, kun tupakkariippuvuus on kuulemma kaikista vaikein riippuvuus lopettaa. No, mulla on omakohtaista kokemusta siitä. Mutta olette kuulleet varmaan näitä ihmisiä, jotka panee sen tupakkiaskin sinne piirongilaatikkoon ja se on siinä. Ei mitään ongelmia, eikä voi olla, että jotain tärinöitä tai jotain unettomuutta tai ruoansulatushommia tulee, mutta ei kaikilla ole se psyykkinen riippuvuus niin vaikea. Ei myöskään näihin, ei alkoholiin, eikä myöskään huumeisiin. Ja jokainen ihminen niin kuin, on vähän niin kuin omalla lailla riippuvainen näistä huumeista. Mulla on nyt ollut viime aikoina, mä sain olla semmoisessa Linja 20-hankkeessa, mistä sitten ehkä joskus myöhemmin, niin oli näitä nuoria huumausaineiden käyttäjien kanssa. En mä nyt työskennellyt, mutta juttelin hirveästi, kun mä tein semmoista tutkimusta. Ja siinä selvisi mulle ainakin tämä, että tämä huumeiden käyttö ei monellekaan ole se ensimmäinen asia, mistä ne haluaa. Mikä on niin kuin, niillä se niin kuin se semmoinen, mihinkä kannattaisi meidän tarttua, vaan siinä oli yksi nuori nainen oli ainakin sitä mieltä, että jos hän olisi saanut siihen ADHD-ongelmaansa, tai ADD hänellä oli, jos hän olisi siihen saanut apua, niin jollakin järkevällä tavalla, niin hänen ei tarvitsisi käyttää amfetamiinia, hän myös ADHD-ihmisiä rauhoittaa, ja siellä on paljon tämmöistä problematiikkaa ja erilaisia psyykkisiä hankaluuksia, joihin ihmiset hakee ratkaisuja siitä päihteestä. Niin monet näistä nuorista niin kertoi sitä, että myös tämmöiset niin kuin lääkärin määräämät kipulääkkeet, niin nekin tuottaa semmoista ongelmaa. Ja sitten tietenkin tämä korvaushoito, missä niin kuin opioidien kanssa pelataan, niin aiheuttaa hankaluuksia, jos ei me hoideta niitä ihmisiä kokonaisvaltaisesti. Mutta joillekin tosiaan niin tämä päihteistä irrottautuminen on helppoa ja toisille äärimmäisen vaikeaa. Aivan samoissa olosuhteissa olevat ihmiset, samaa tavaraa käyttää, samoja elämänkokemuksia omaavat ihmiset, niin toiset pystyy sen jotenkin, minä en tiedä mikä siinä on, varmaan että tässä on jotain kemiallista ja geneettistä ja persoonallista ja montaa tekijää vaikuttamassa. Mutta joo, tästäkin mä oon paljon puhunut, että jos me ajatellaan, että tämä on käyttäytymistä ja elämäntapaa, niin käyttäytymistä ihmiset pystyy aina muuttamaan. Me voidaan vaikuttaa ihmisten tunteisiin, ajatuksiin ja toimintaan. Mä itse olen tämmöinen sosiaalipedagogi, niin mä lähden mielelläni aina toiminnan kautta. Eli jos mä ajattelen, minkä tavoite niin ihmisellä on, niin tämä ei ole mikään tutkittu juttu, tämä on vaan miten me sosiaalipedagogit ajatellaan. Että ihminen kun muuttaa toimintaansa, niin se muuttaa sen ajattelua ja tunteita. Jos se onnistuu vaikka jossakin asiassa se ihminen, niin se vaikuttaa positiivisesti hänen mielenterveyteensä. Ja tämä toiminta, nämä ihmiset ei hirveän paljon nämä kaikki huonoimmassa osassa olevat ihmiset, eihän ne hyödy keskustelusta. Ei ne ole valmiita keskustelemaan, eikä ne, ja mistä, mä muistan, kun yksikin oli semmoinen 50, paljon alkoholia käyttävä mies tuli mun kanssa ja sen oli pakko, kun se sai rangaistuksia ja mä olin silloin kriminaalihuollossa, niin oli pakko tulla mun kanssa keskustelemaan, niin meidän pitää rupea keskustelemaan päihteiden käytöstä. Selvä, paljonko sä käytät päihteet, se oli aivan hullua
loppujen lopuksi me keskusteltiin kuitenkin Tapparasta ja Ilveksestä. Se hyötyi siitä paljon enemmän kuin siitä, että mä rupean kertoa, että se päihteiden käyttö on ikävä juttu ja niin poispäin. Mutta se ihmiset, jos me annetaan ihmisille toivoa siitä, että kaikki voi niin kuin parantaa omaa elämäänsä ja kaikki ihmiset pystyy vaikuttamaan omaan käyttäytymiseen ja muuttaa omaa tapansa toimia ja kaikki voi oppia uusia asioita ja elämästä selviää ja siitä huolimatta, että sä käytät päihteitä ja sä oot ihminen, vaikka sä käytät päihteitä ja sun elämä on arvokasta, vaikka sä käytät päihteitä, vaikka sä olisit kai mitä tehnyt elämällään, niin siitä huolimatta sun elämä on arvokasta ja hienoa ja tärkeää ja tämmöisiä viestejähän tietenkin sitten voidaan tarjota, mutta tämmöiset viestit, niin ne katoaa, jos me ajatellaan, että me lähdetään parantamaan ihmisiä sairaan. No niin, sitä mä kerronkin jo, mitä sitten tehdään, jos ei voi hoitaa eikä parantaa sairaudesta. Niin päihdetyö, niin kuin mun mielestä tämä yksi vähintä, mitä voidaan tehdä, niin niin antaa myötätuntoa. Se on vähintä. Sillä me saadaan se ihminen jollakin lailla uskomaan, että hän on ihminen. Kun nämä meidän ihmiset joskus ajattelee, että ne ei ole ihmisiä. Ne ei arvosta itteensä, ei pätkääkään. Ne tekee itselleen ja toisilleen kamalia tekoja. Ne ei huolehdi mitään omasta terveydestä, eikä mielenterveydestä, eikä hyvinvoinnista. Mutta sitten jos meillä on näitä ihmisiä, Mari kuullut tämänkin 100 kertaa, tämän mun esimerkin, semmoista, kun meillä oli erikoistusopinnoissa semmoinen Susa, se oli psykiatrinen sairaanhoitaja ja se oli Mänttä Vilppulassa silloin ja se oli, mä en tiedä mikä sen titteli oli, oliko se avosairaanhoidossa vai missä se oli psykiatrisena sairaanhoitaja, niin siellä ne Mänttä Vilppula huono-osaiset ihmiset päihteiden kanssa ja minkä tahansa on, niin voitte kuvitella, jos olette vähänkin saatte jyvälle, että millaista elämäntapaa nämä ihmiset viettää, että niin sillä kävi 50, muun muassa puhuu 50 ihmisestä kuukausittain, jo toiset tietenkin viikoittain hänen luonaan saamaan semmoista psykososiaalista henkistä tukea, että ne jakso elää niin kuin seuraavaa viikkoa ja ne pystyi luottaa, että se Susa vähän niin kuin hoitaa niille jotain etuuksia kuntoon tai lääkärin paikkaa tai tukee jossakin, missä se sitten onkaan se. Mutta se idea on se, että näillä ihmisille syntyy jonkunnäköinen luotto siihen, että heistä pidetään huolta hädän ja kriisin kesken. Ja silloin ne tarvii sen ihmisen, niin silloin kun se hätä tulee, niin ei niillä ole nettejäkään kaikilla, eikä niillä ole prepaidissä varmaan saladoja. Niin, eihän ne niin kuin yleisiin palvelunumeroihin, niin ei ne pysty edes kertoa, mikä niitä vaivaa, kun niitä kysyy. Mutta Susalle ne menee. Että voiko jeesaa. Ja tämä on mun mielestä tärkeää päihdetyötä. No, toivomusorientaation keskeiset lähtökohdat, millä me muutetaan tämä kulttuuri, on tämä toivo. Siitä olen puhunut jo aivan riittämiin. Se on, jos ihminen kokee elämänsä täysin toivottomaksi, niin hän niin kuin sitten lakkaa elämästä täällä ja tekee itsellensä kaiken näköisiä asioita, eikä millään ole mitään väliä ja eikä tee yhtäkään ainutta tekoa oman niin kuin elämäntilanteensa parantamiseksi. Toinen on tämä kokonaisvaltaisuus, siitä on paljon puhuttu jo, jos siitä ei sen enempää. Sitten tämä sairauskeskeinen malli, kun se diagnosoi niitä ongelmia, niin joskus unohtaa, että siinä ihmisessä, huolimatta siitä kaikista kamaluudesta ja ikävyydestä ja kurjuudesta ja sairauksista, niin se ihminen elämä on arvokasta ja kaunista ja hienoa. Ja se täytyy jollakin lailla niin kuin yrittää saada se ihminenkin arvostamaan omaa itteensä ja elämäänsä sillä lailla, että jossain vaiheessa, tämähän on siis kuntoutusprosessi, ja mä nyt sitten niin kuin kuvaan, että kun ihmistä pidetään huolta ja hänelle annetaan mahdollisuuksia niin kuin jollakin lailla ottaa sitä omaa elämää haltuun, niin sitä muutosta tapahtuu. Mutta eka täytyy olla toivoa. Ennen toivoa niin ei tapahdu mitään ja näitä ihmisillä kaikki voimavarat lisääntyy sitten, kun ne
pääsee hyvän huolenpidon ja hoidon päälle. Mutta me ei tietenkään auttamisen kriteerinä ei saa koskaan olla se, että ihminen muuttuu paremmaksi ihmiseksi tai rupeaa niin kuin muuttaa käyttäytymistä. Me ei saada auttamisen ehdoksi laittaa. Se on epäeettistä. No, hyvä elämä on jokaiselle, mitä se on. Joillakin se hyvä elämä on nimenomaan sitä alkoholikeskeistä tai päihdekeskeistä elämää siinä hetkessä, missä hän nyt elää. Hänen psyykkinen kärsimys voi olla niin suuri, että ilman päihteitä niin se olisi sietämätöntä se elämä. Ja meidän pitää olla realistisia tässä. Se on näiden ihmisten elämää ja se on, voitte kuvitella, miten nämä ihmiset on sitkeitä sissejä ja kaiken sen kärsimyksen ja tämän, niin kuin siitä huolimatta pyrkivät pitää ainakin jossain määrin jotakin kunniallisen elämän kulissia yllä. Suurin osa ongelmallisista päihteenkäyttäjistä ei ole pahoja ihmisiä, eivätkä tee pahoja, vaan ovat kilttejä ja nöyriä ihmisiä ja ovat niiden toisten ihmisten hyväksikäytettäviä ja niin poispäin. Stigma vastaista työskentelystä onkin jo puhunut, se on varmaan se toipumusorientaatio on yksi tärkeimpiä asioita. Ja valitettavasti meillä puhutaan paljon stigman vastaista työskentelystä, mutta ei oteta, tämä jotenkin jää katveeseen, että tämä sairausdiagnoosi ja sairauskeskeinen auttaminen ylläpitää sitä stigmaa. Tämä on ihan helppoa tämä toipumusorientoinnin mukainen työskentely. Puolustaa ihmisoikeuksia ei sinne, ei sen suuremmasta kuin sitten älä paranna. Lakkaa parantamasta, että sä niitä pysty pelastamaan. Ne ihmiset pelastaa itseensä, mutta tuetaan sitten ihmisiä kaikin mahdollisin keinoin, ollaan niiden psyykkisenä ja sosiaalisena tukena niin paljon kuin pystytään niissä rajoissa, mitä me yhteiskunta on meille antanut. Ei hylätä, joskus joudutaan valitettavasti. Joo. Kohtaa ihminen, älä diagnosoi, älä ohjaa, älä neuvo. Se riittää. Nämä ihmisethän siis kärsii kaikista vaikeista sosiaalisista ongelmista ja näihin kannattaa satsata enemmän kuin siihen sairauteen. Että sä oot täysin yhteiskunnan ulkopuolella ja sua kohdellaan niin kuin jotenkin hyvin hankalasti ja ikävästi. Joo. No, tässä mä sanoinkin jo ton, että kun meillä on vähän tässä järjestelmässä se, että kun meillä on sellainen ikävä tapa sitten nämä, jotka ei tee meidän maun mukaan, niin me sanotaan, että ne on motivoitumattomia. Ihmiset on kai aina motivoituneita johonkin, mutta ei ne ole motivoituneita meidän auttajien kotkotuksiin. Ja silloin aina kun meillä tulee tämä, että asiakas on motivoitunut, niin kyse on siitä, että meidän auttaminen ei ole asiakaslähtöistä. Ja no tämä on vanhasta sosiaalityön eettisestä oppaasta on tämä. Lisäsi, että hoitotyöllä on ihan samat eettiset periaatteet, ettei siinä ole. Että jos ei me voida puolustaa näiden kaikista huono-osaisimpien ihmisten elämisoikeutta ja ihmisoikeuksia, niin ei meidän työllä niin ole mun mielestä kauheasti eettistä eikä paljon mitään muuta. Ja ei se ole myös vaikuttavaakaan. Joo. Ja sitten on tämmöistä kunnioitusta ilman ehtoja. Se on meidän vanha A-klinikka-slogan, että ei me katsota ihmisiä. Kaikki ihmiset on ihmisiä ja kaikkia ihmisiä autetaan. Ja niin paljon kuin mitä me järkeväksi aina katsotaan yhdessä sen ihmisen kanssa. Minä kiitän tästä tai lopetan tämän, mutta annan nyt tuonne kuitenkin Diakille nyt sitten mahdollisuuden kysyä tai kommentoida. Haluuko joku? Turun, niin, Turun. Tulisiko Turun porukasta joku? No siellä on hirveän hiljasta. Oliko Minna Hirvilammisia? Joo, kyllä olen. No, haluaisitko sanoa jotain? Ai minä? Joo, sinä. No
Kyllä nämä oli tuttuja asioita mulle, kun mä oon diakoniatyöntekijä Diakonissa, Vaasan suomalainen seurakunta. Hyvä. Ja nämä oli oikein tuttuja ja mä oon pyrkinyt työssäni juuri näihin periaatteisiin, että ilman ehtoja, niin kuin tässä viimeisessä diassa onkin, niin ilman ehtoja ja ottaa ihminen ihmisenä vastaan. Erittäin Joo. mukava kuulla, että meillä on tämmöistä perustaista auttamista ja te olettekin vahvoja siellä diakoniatyön puolella. Joo, ja sitten mä kohtaan oikeastaan sellaista niin kuin, senkin asian puolesta on joutunut tekemään työtä, vaikka onkin seurakunnassa, niin sielläkin on sellaista eriarvoisuutta, että joskus on niin kuin johonkin ollaan järjestetty, niin kuin viimeinen oli diakonian joulujuhla, joka nyt tänä vuonna en ole kuullut enää mitään, mutta siellä oli myöskin sitten niitä seurakunnan vapaaehtoisia, jotka tuli sinne, oli kutsuttu myöskin, ja sitten oli näitä meidän, joka käy diakonian ruokailussa, niin oli palautetta, ei tänä vuonna onneksi, tai viime vuonna jouluna, vaan edellisenä, että hän ihmetteli, että vapaaehtoinen sanoi, että mihinkä ihmeen hän on tullut, että ketä täällä muita on. Mutta me ollaan sinnikkäästi tehty vaan, että yhdessä tehdään ja kaikki on tervetulleita tilaisuuksiin, kun on kutsuttu. Te olette vahvoja. Diakoniatyö onkin Suomen vahvin arvoyhteisö, mitä minä niin kuin, tässä olen niin kuin, seurannut. Ja kiitos tästä esimerkistä hyvästä stigman vastaisesta työstä. Onnea ja menestystä, Minna. Jatka vaan. Kiitos. Kiitos. Onko Karoliina Palmu? Täällä ollaan. No, mitäs Karoliina, kun kuulit tämmöisen saarnan, niin mitäs ajatuksia herät? No mä oon kanssa vähän samoilla linjoilla, että siis ihmisoikeudethan on ihan semmoinen universaali asia ja kuuluu kaikille huolimatta siitä, mikä on elämäntilanne tai sairaustilanne. Ja mulla ei ole varsinaisesti työkokemusta tai kokemusta päihdehoitotyöstä. Mä itse toisella kentällä toimin, että oli kyllä ihan siis ajatuksia herättävä tämä luento. Kiitos siitä. No kiitos Karoliinalle itsellesi, ja tämähän on siis, nämä samat periaatteet on tietenkin myös muuallakin niin kuin mielenterveystyön kentällä tietenkin varmaan hyvä miettiä ja saa varmaan niitä toteuttaa. Mutta päätetäänkö me tämä osuus tästä, ja minä kiitän Turkua ja kaikkia muitakin ja rauhaa ja hyvää päivänjatkoa. Morjens!